taas toges Peltonien kolista. Posse koostuu killareista monista, viinamassasta, hullutonista. Överipajareis ei mitään kaalis, rotsi on maalis, muijas mun saalis. En pidä minä 1-2 se peltti, mun käppi feltti vähintään 5 senttiä. Mieluiten suoraan seinää telalla, massi venataan 4. päivä Kelasta. Inferno inkii, moni tekstussii, en maksa lekoist, ne kuulla nussii. Turha munkaa on kaveraa, liian pitkä katse ja make hapettaa. Ei kuumoilla turhaa, kyveletään Pepsi, kus Tokio tukos, me vaihdetaan se nextiin. En laita kannujen pohjiin magneettiin, vanna lekojeni kolista. Ylän